Moi, eli se on Super Sugar LPS täällä, jälleen eli Diana. Ja nyt mä aion esitellä teille mun joulukalenterin luukku 1 ja 2, koska eilen mä en sitä voinut tehdä, koska mä sain tän kalenterin vasta tänään, joten nyt esitellään se. Jee, mennään kalenteriin. Whee! Siis tässä on luukku 1. Kaikki varmaan se kiinnostaa ihan sekana. Ja mä oon siis avannut tän jo. Ja tästä kalenterissa saatiin alennusta 30%, koska tätä oli vähän availtu. Kuten huomaa, tuolla on tällainen esimerkiksi täällä ja tuolla ja tuolla ja tuolla ja tuolla. Ja tämän takia mä tiedän, että täältä saa sit sen ratsastajan. Ja että täältä saa joku ihme puun. Ja niin. Eli siis tää on tällainen ori, friisiläinen, tosi söpö ja ihkuu. Jee, mä oon aina halunnut tätä. Mulla on tän... Mulla on vähän näköjään vähän värissä kamerasta. Eli siis... Tää on tällainen ihgö, söpö friisiläisori. Mä tiedän, tälle on nimen. Mä oon antanut tälle nimen ja sen nimeksi tulee Bruno, koska se on niin ihana. Ja mulla on sit vielä tälle tää tamma. Ja oottakas hetki, mä haen sen. Eli siis tällainen, se on tosi söpö. Niin söpö. Friisiläistamma. Bruno ja Elisa. Ei tarkistetaan mitä tämän nimi on. No, mä käytän sen nimeä varsinaisesti. Siis se on tosi tyhmää. Kun kaikki varmaan tietää sen, tai jotkut tietää sen jännän jutun. Sen mitä se on? Niin tän nimi on Emili ja tän nimi on Bruno. Emili ja Bruno. Ja siis ne on ihan vikusutruja, mä rakastan näitä. Mut ei niistä sen enempää ja sit mennään katsomaan. Ja siis tän mä oon avannut jo taas. Ja tässä ei ollut muoveja. Ja se oli mun mielestä tosi tyhmää, koska tästä olisi pitänyt tuollaiset suitset. Mut siitä ei tullut. Ja siitä mä olen todella vihainen. Todella vihainen. Eli siis... sekoilua. Mä luen parhaillaan Slash-lehteä. Kaikkia mun kiinnostaa ihan liitonut. Kerran kiinnostaa. Mut siis mennään nyt Extremien pariin. Tai no... Se on Diana, Super LPS. Se oli... Tykätkää, tilatkaa ja kommentoikaas Instassa. Mä oon Superi... Okei, mulla ei oo Insta ees. Tai on, mut se ei kuulu teille mikään mun Insta, koska mulla on... Okei, mä voin kertoa, se on Iitua Armilander. Eli siis minä, moi moi!